Moi! Tervetuloa seuraamaan lyhyttä esittelyä meidän Tieportal-koulutuksien oppimisympäristöstä. Ja pidemmittä puheitta voidaankin siirtyä suoraan asiaan. Tässä taustalla me nähdään nyt yksi mahdollinen kokoonpano tästä virtuaalisesta tehdasympäristöstä. Kyseessä on tämmöinen automaattivarasto, ja tätä ohjataan ihan 100% PLC:llä. Eli tämä vaatii täsmälleen oikein ohjelmoidun PLC, jotta se toimii. Näytän vielä tuossa videon loppupuolella semmoisen tilanteen, missä ohjelmointi ei ole ihan kohdallaan. Siirrytään seuraavaksi vähän lähemmäksi tuota ohjauspaneelia ja syöttökuljettimia. Sitten voidaankin kokeilla laittaa laite käyntiin. Ensin meidän pitää kuitenkin vapauttaa hätäseispainike ja kuitata hätäseispiiri tästä keltaisesta kuittauspainikkeesta, jonka jälkeen käynnistetään laite Start-painikkeesta. Nyt voidaan huomata, että rullaradat käynnistyy ja kuljettaa kuormalavan tuohon noutopaikalle, josta nosturi sen hakee kyytiin ja vie asetetulle varastopaikalle. Tässä kohdassa otetaan toi Tieportal-sovellus näkyville, ja siellä meillä onkin jo valmiiksi monitorointi päällä. Voidaan siis monitoroida ohjelmaa ja kaikkia lähtöjä ja tuloja aivan samalla tavalla kuin todellisessakin ympäristössä. Tarkastellaan vielä vähän lähemmin noiden tulojen ja lähtöjen monitorointia. Siinä me voidaan nyt nähdä, että kaikki muuttuu reaaliajassa nosturin toiminnan mukaan. Meillä on siis käytettävissä erinomainen oppimisympäristö PLC:tä varten, koska voidaan nähdä ohjelman toiminta tai tehtyjen muutosten vaikutus välittömästi. Näin voidaan oppia kokeilemalla, mikä ei normaalisti ole mahdollista juuri missään muussa ympäristössä. Tämä toimii loistavasti kaikkeen kouluttamiseen, oli kyseessä kunnossapidon vienetsintäkoulutus tai täysin kokemattoman henkilön kouluttaminen asiantuntijaksi. Sovelluksesta löytyy paljon valmiita pohjia, mutta kokonaisuus voidaan tarvittaessa räätälöidä vastaamaan vaikka jotain yrityksen todellista laitteistoa, sillä monipuolisesta sovelluksesta löytyy paljon erilaisia digitaalisia ja analogisia antureita ja kenttälaitteita. Aiemmin lupasin näyttää esimerkin ohjelmointivirheestä, ja tässä nyt nähdään mitä tapahtuu, jos esimerkiksi kuljettimet jäävät päälle. Tuotteet käyttäytyvät kuten oikeassakin elämässä. Kiitos kun katsoit. Jätä yhteystietosi, niin kerromme mielellämme lisää. Räätälöidään juuri teille sopiva koulutus.